Miltä se tuntui sinusta? Ihan omalta koiralta. Oliko yllättävää? Oli. No, mitä? Kerro heti. Se miten se sitä kelekkaakin esimerkiksi. Haukku sille. Niin, ja sitten olen nähnyt sinne taakse, että mitä Niin. siellä tapahtuu. Niin. Sehän otti sen ihan tyylikkästi vastaan. Ja jos laukauksista lähdetään liikkeelle, niin laukauksissa ei ollut mitään epäselvää, se on laukaus varma. Hyvin ottaa ne vastaan. Ja tässä alussa katsotaan tuo luoksepäästävyys ja sitten katsotaan tuollakin muualla, missä sitä kohdataan näiden uhkausten jälkeen. Niin se on hyvätahtoinen luoksepäästävä avoin. Se luoksepäästävyys on +3. Sitten kovuus, pehmeys, eli kuinka koira muistaa nämä epämiellyttävät asiat. Katsotaan sen muistia. Tuo haalari on se erikoiskoe, tynnyri sitten perään siihen samaan sarssiin. Siitä katsotaan se palautuminen siihen tynnyrille kanssa. Niin se vähän muistelee, ei liikoja. Se menee siihen ensin pikku varovaisuus ja sitten ottaa kontaktin. Se vaatii sen, että sinä menet edeltä. Se ei omaehtoisesti, se ei mene niin nopeasti. Niin se on +1 hieman pehmeä. Se vähän muistelee, ei liikoja. Siinä on kovuutta, pehmeyttä, ehkä pehmeyttä aavistus enemmän kuin kovuutta. Se on, koulutettavuus olisi parempi tämmöisellä. Kun kovuus lisääntyy, niin koulutettavuus vähän vaikeutuu. Temperamentiltaan, mielenvilikkaudeltaan, tuossa väestöjen suuntaa, väestöjen nopeutta, pituutta, tämmöisiä katsotaan. Ja kuinka pienestä ärsykkeestä se lähtee meidän mukaan, mitä me sille tarjotaan. Niin se lähtee hyvin johdonmukaisesti pienestä ärsykkeestä ottaa kiinni ja sitten se pitää itsensä niin kuin ajatuksen työmaalla. Se ei lähde siitä harhailemaan mihinkään. Tämän koiran ongelma on siinä, että kun sillä ei ole mitään ohjattua toimintaa, niin silloin se viheltää ja se pyörii vähän ja hyörii siinä. Mutta se ei ole temperamentti, se on hermosta lähtevää. Sen temperamentti on puhas vilikas +3, eli paras mahdollinen. Hermot sen sijaan, niin ne on +1 hieman rauhaton, mikä kuvaa sitten siinä, kun se ei ole mitään, ei anneta sille ärsykettä eikä painetta luo, niin se tuntee vähän itsensä että mitähän tässä nyt on, se kopistelee ja vähän pientä vihellystä tulee ja piipaamista nenän kautta. Se ei ole niin kuin tunne itsensä semmoiseksi tasaiseksi. Taisteluhalu, leikkimähän se ei tuossa oikein lähtenyt. Sillä lailla, mutta se mitä se siinä otti, se lähti perään, otti suuhun, mutta ei taistelu. Sitten kelekkaa vastaan se taisteli henkisesti. Puhalla vedin sitä sillä lailla, että mä annoin sen taistella. Se taisteli henkisesti tosi hyvin sitä vastaan. Sitten puolustushalussa se taisteli, seinällä se taisteli. Näin ollen sillä on taisteluhalua. Tämä pelkästään olisi pientä. Täältä tulee plussaa niin paljon siihen, että se nousee +2 kohtuullisia. Kun se rupeaa sitten käyttämään, kun tarvis on. Tässä se ei niin tarvi, se on semmoinen, että on sano kenen hommaa, mutta muiden hommaa, että hän ei niin. Puolustushalu, kun teidän pientä laumaa kohti hyökätään tuolta, sehän ensin katsoo vähän aikaa, että mikä tuo akka tuolla hossuu satanan piiskan kanssa. Sitten se lähti siihen mukaan ja rupesi puolustamaan, mutta kun uhka kasvoi, niin kyllähän se siirtyi tuonne jälkijoukkoihin. Mutta hyvä halu ilmassa, että on halua me haetaan, mutta se ei vielä yllä tuo halu kuin pieneen. Se on pienen, ehkä siellä yläreunassa rupeaa olemaan pikkusen lisää, niin se olisi kohtuullista, mutta ei vielä riitä. Sen tähden se on pieni. Terävyys, kun se on yksin seinässä, sitä uhataan se ensimmäisen kerran irtos siitä. Se on sen tuon lukin ongelma, kun se pyörähtää koira sopivasti, niin lähtee irti. Ei siinä ollut mitään muuta ongelmaa. Sitten otettiin uudestaan ja sitten pantiin sille vähän uhkaa siinä. Se lähti vastaamaan hyvin. Se oikein kun kiihotti sitä, niin se oli vieläkin päin siinä ja se komiasti näytti hampaasta. Oli valmis niin kuin käyttämään hampaitaan. Siinä nyt katsotaankin tässä terävyydessä, että lähteekö se puolustamaan itseensä ja käyttääkö se aggressioalueitaan ihmistä kohtaan, joka on aggressiivinen. Ja se lähtee. Ja sen tähden se on +3 kohtuullinen ja ilman jäljelle jäävä hyökkäysalue. Ja tämä on se ilman jäljelle jäävät hyökkäysalue, niin ne on se, mikä on erittäin hyvä tuolla koiralla ominaisuus. Se on äärettömän rehellinen. Se on tosi rehellinen ja sitä, että on tosiaan se hyökkäjä vika, jos tuolla purettaa itseänsä. Ei ole koiran vika. Sitten toimintakyky, koiran rohkeus toimia ilman sinun apua. Sitä katsotaan kelekalla, kun
kelekka pysähtyy, että kuinka nopeasti se ottaa siihen yhteyttä. Siinä on ollut uhka mukana. Pimeä huone, kuinka nopeasti se tulee sinne sun luokse. Kelekka oli niin kuin parempi, pimeä huone tosi huono. Sillä lailla, että se joutui kauan tekemään. Jouttiin valaisemaan sitä kulmaa ennen kuin se tulee sinne. Mutta siitä väliltä, kun otetaan tämä hyvä ja pienen väliltä, niin se on kohtuullinen sitten. Sen toimintakyky. Ja kyllähän se niin kuin lähtee toimimaan puolustuksessa, lähtee toimimaan terävyydessä. Sillä on rohkeutta toimia. Eli se on +1 kohtuullinen. Miinuksia ei ole ja pisteitä on 172 pistettä kotiviimisestä. Varsin hyvät pisteet. Kiitos.